Oikein hyvää sunnuntaita kaikille ja oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden futisuutisvideon pariin. Tänään me tsekkaillaan 4 uutista ja kaikkien harmitukseksi me emme puhu tänään tosta Copa del Reyn finaalista, koska nyt kun mä kuvaan tätä videoa on lauantai päivä kello 2, joten tietysti loogisesti mä en ole sitä ottelua vielä nähnyt, koska sitä ei ole vielä pelattu, mutta heti kun se pelataan, tai siis todennäköisesti seuraavassa futisuutisvideossa mä tulen siitä keskustelemaan, joten ei mitään hätää. Tänään me puhutaan kyllä Barsasta tietyssä mielessä. Se liittyy varmasti tuohon otsikkoon, joten kannattaa ihmeessä katsoa videon loppuun, niin saatte tietää, että mistä tänään on oikein kyse. No, heti ensimmäinen uutinen. Sehän liittyy Eintracht Frankfurtin kärkihyökkääjään, eli André Silvaan. André Silva on tosiaan 25-vuotias portugalilainen kärkihyökkääjä, joka on kyllä tänä kautena ollut aivan huikeassa vedossa Frankfurtissa Bundesliigassa Frankfurt pelaa siis Bundesliigaa, ollut huikeassa vireessä tuolla Bundesliigassa. André Silva on siitä äärimmäisen mielenkiintoinen pelaaja, että mä muistan jo 5 vuotta sitten hänestä puhuttiin äärimmäisen lupaavana pelaajana. Mitään sen merkittävämpiä asioita hän ei kuitenkaan saanut aikaan siirryttyään AC Milaniin, koska AC Milanissa hän floppasi kyllä todella pahasti. Mutta nyt on kyllä hommat sujunut ja Bundesliigassa todella hyvin. Tosiaan 26 otteluun huikeat 23 maalia ja 4 syöttöä. Ja se on hyvä saldo. Siitä ei niinku ketään ei voi sanoa, että se olisi niinku mitenkään huonosti. Se on todella hyvin tehty. Ja tosiaan nyt kun tavallaan homma on toiminut niin hyvin, se tarkoittaa sitä, että useat huippuseurat ympäri Eurooppaa ovat nyt André Silvan perässä. Muun muassa Manchester United. Tässä ollaan viime viikkojen aikana puhuttu, että André Silvalla olisi semmoinen niin sanottu 30 miljoonan euron ulosostopykälä tuolla Eintracht Frankfurtissa, mutta ilmeisesti tämä ei pidä paikkaansa. Että on niin kuin ihan tuulesta temmattu. Tähän asiaan otti kantaa André Silvan agentti, joka sanoi, että minkäännäköistä ulosostohintaa ei tällä hetkellä ole, joten todennäköisesti André Silvasta pitää maksaa kyllä enemmän. Se on selvää, että Manchester United olisi valmis ton 30 miljoonaa euroa heittämään, jotta he saisivat tämän portugalilaisen kärjen itselleen, mutta mä veikkaan, että semmoset 40-50 miljoonaa olisi ehkä se oikea summa, mitä André Silvasta pitää maksaa, jos hänet oikeasti omiin riveihinsä haluaa. Sitten, eipä mulla sen enempää juttelemista André Silvasta, hypätään seuraavaan uutiseen. Seuraava uutinenhan liittyy Real Madridiin. Real Madridiin siinä mielessä, että ollaan paljon puhuttu kaikennäköisistä mahdollisista Real Madridin kesähankinnoista. On ollut listalla Mbappé, Haalandia, Salahia, Harry Kanea, mitä liian tyyli joka ikistä pelaajaa on jossain vaiheessa tämän vuoden puolella Real Madridiin huuttu. Mutta nyt me puhutaan vähän erilaisista hankinnoista, eli Real Madrid ei välttämättä tukka ostamaan liikaa pelaajia, vaan keskittyykin pelaajien jatkosopimuksiin. Eli tässä viime päivinä Real Madrid on onnistunut solmimaan, niin kuin ei nyt ihan 100% varmasti, mutta äärimmäisen todennäköisesti monta elintärkeää jatkosopimusta omien pelaajiensa kanssa. Ja heti ensimmäinen pelaaja, josta me puhutaan, on 35-vuotias keskikenttä, kroatialainen Luka Modric. Tosiaan Modricin sopimus, olisiko se päättynyt nyt sitten tähän kauteen. Ja nyt sitten Real Madrid tarjosi vielä ensi kauden kattavaa sopimusta. Ja tähänhän Modric tosiaan tarttui. Ja näin ollen myös ensi kaudella tämä kroatialainen nähdään Real Madridin keskikentän sydämessä. Tosiaan tähän sopimukseen sisältyi 10% palkan alennus koronatilanteen takia. Ja Real Madrid on tarjonnut samanlaista diiliä myös Sergio Ramosille, että diili kattaisi ensi vuoden ja myös pieni palkanalennus, koska kaikki seurat kärsii tästä koronatilanteesta. Pelaajien on pakko pudottaa palkkoja, jotta seura ei joudu konkurssiin. Se on niin kuin selvä peli. No sitten toinen pelaaja, joka todennäköisesti tulee solmimaan uuden jatkosopimuksen, on ranskalainen 33-vuotias kärkihyökkäjä Karim Benzema.
Benzema on edustanut Real Madridia vuodesta 2009 saakka, joten äärimmäisen tutuksi on kyllä seura varmasti tässä vuosien varrella tullut. Ja nyt tosiaan Real Madrid on edelleen halukas jatkamaan Benzeman sopimusta aina kesään 2023 saakka. Benzema on tälläkin kaudella iskenyt huikeat maalimäärät. 25 maalia 36 otteluun ja ehdottomasti edelleen yksi Real Madridin tärkeimmistä pelaajista. Todennäköisesti Benzeman niin kuin tärkeys on vaan kasvanut Ronaldon lähdön jälkeen. Siis koko ajan Benzemasta on kuoriutunut entistä enemmän semmoinen maalintekijä. Ja kyllähän se El Clasicossakin nähtiin, että Benzema on edelleen mies paikallaan. No sitten, vielä kaksi uutista jäljellä. Seuraava uutinen voi olla vähän hämmentävä. Eli me puhutaan hieman, miten mä sen kuvailisin. Moni varmaan tietää, että jalkapalloilijat ei suinkaan kaikki hoida näitä sometilejään itse, vaan heillä on toisia henkilöitä palkattuina näihin hommiin. Esim. Messi. Messi ei todennäköisesti tee yhtään mitään itse näillä sometileillä, vaan joku yritys tekee hoitaa Messin Instagramin, hoitaa Messin Twitterin sun muut. Mä en tiedä, onko Messin Twitteriä, on varmaan. Mä en ole itse Twitterissä, joten mä en sitä tiedä. No nyt sitten tää tapaus koskee Phil Fodenia, joka oli kyllä äärimmäisen kovassa iskussa mestariliigan puolivälierissä Dortmund ja Manchester City välisissä kamppailuissa. Foden tosiaan teki ratkaisumaalit molemmissa otteluissa ja näin ollen hän on kyllä äärimmäisen varteenotettava jalkapallolupaus. Mä asettaisin Fodenin ihan yhtä lailla Mbappen ja Haalandin rinnalle, koska Foden on äärimmäisen lupaava ja todella hyvä jo muutenkin. No nyt sitten tämä yritys, joka hoitaa Phil Fodenin somepäivityksiä, niin oli päättänytkin pistää vähän niin sanotusti ranttaliksi ja tämän ottelun jälkeen tosiaan, tai itse asiassa heti sen jälkeen, kun nämä mestariliigan välieräparit arvottiin ja tosiaan saatiin tietää, että Manchester City kohtaa PSG:n ja PSG:llähän on nuori lupaus Mbappe, jota on pidetty jopa yhtenä tämän hetken maailman parhaista pelaajista. No nyt sitten tämä someyritys, joka pyörittää Fodenin tilejä, pisti pienen tweetin Twitteriin. Eli tosiaan tähän twiittiin oli tägättynä Kylian Mbappe ja viestinä oli, oletko valmis? Mikä tietysti viittasi siihen, että niin kuin nyt tässä on ikään kuin kaksi nuorukaista kohtaa toisensa pelikentillä. Mun mielestä ei kuulostanut kauhean pahalta, mun mielestä oli ihan hauska juttu. Mutta Phil Foden itse suuttui tästä, eikä yhtään pitänyt siitä, että Mbappe oli vielä täkätty tohon twiittiin. Ja näinpä sitten Foden antoi potkut tälle yritykselle. Ja tämän yrityksen nimi tosiaan oli Ten Toes Media, joka vastaa useiden jalkapalloilijoiden muun muassa Twitter-tileistä. Eli ne pyörittää niitä tilejä, pistää silloin tälle jotain twiittejä sun muita, koska jalkapalloilijat ei itse jaksa. No nyt sitten Foden on tehnyt sellaisen ratkaisun, että tulevaisuudessa hän tulee päivittämään kaikki some-tilinsä itse. Että nyt kukaan muu ei enää pääse niihin käsiksi. Semmoinen uutinen. Mähän sanoin tämän uutisen alussa, että tämä on vähän erikoinen. No sitten päästään päivän viimeiseen uutiseen. Tän koko homman pitää nyt loppua ihan oikeasti. Me ollaan jauhettu Haalandista viimeiset viikot, viimeiset kuukaudet. Kohta voidaan puhua jo vuosista ja siitä mahdollisuudesta, että mihin Haaland saattaisi siirtyä. Tällä hetkellä musta tuntuu, että Haaland ei tule siirtymään tänä kesänä yhtään mihinkään. Joten tämän pitää nyt oikeasti loppua. Näiden huhujen, että joka päivä tulee, että okei, Haaland menee Barsaan, Haaland menee Realiin, Haaland menee Valioliigaan, Haaland menee johonkin muuhun. Ja jos ei mene mihinkään. Millään seuralla ei tällä hetkellä yksinkertaisesti koronatilanteen vuoksi ole varaa Erling Braut Haalandiin. Näin se vaan on. Nimittäin tosiaan Haaland ja Haalandin agentti Mino Raiola ovat nyt asettaneet semmoisen pienen palkkavaatimuksen Haalandille. Ja tosiaan tämä palkkavaatimus olisi semmoiset kepeet 35 miljoonaa euroa Haalandille vuodessa. Ja jos nyt mietitään, että Barça on konkurssiuhan alla oleva seura, Real Madridilla ei ole liikaa rahaa. Niillä ei ole mitään saumaa tällaiseen diiliin. 35 miljoonaa euroa vuodessa ja kaiken lisäksi noin 180 miljoonan euron siirtokorvaus vähintään. Joten mä sanon suoraan, se on niin kuin no deal.
ei niin kuin voi olla varaa tällaiseen. Parsalla ei yksinkertaisesti voi olla varaa, enkä usko, että Realillakaan voi olla. Enkä usko, että millään valioliigaseurallakaan. Ehkä tyyli jollain Manchester Cityllä. Se olisi ainoa seura. Mutta siinäkin täytyy miettiä se, että jos pelataan näitä tavallaan jalkapallon reilun pelin sääntöjen mukaan, niin Manchester City ei voi tällaista summaa niin kuin yksinkertaisesti maksaa. Et niin kuin tää on tätä. Ihan varmasti huomenna tulee uusi uutinen, että okei, Barça on käynyt lisää neuvotteluja. Haaland saattaa sittenkin tulla. Yli huomenna tulee uutinen, että Real on käynyt neuvotteluja. Haaland saattaa mennä sinne. Tämän pitää oikeasti nyt loppua. Mä en jaksa joka futisuutisvideossa puhua tästä tilanteesta, kun musta tuntuu, että se ei, niin kuin, ei se etene tästä yhtään mihinkään. Mitä mieltä te olette tästä? Mä oon sitä mieltä, että Haaland ei siirry tänä kesänä yhtään mihinkään. Koska toi summa on liikaa. Millään seuralla ei tällä hetkellä voi olla varaa. Joten that's it. Mutta kertokaa silti omat mielipiteet kommentteihin. Vaikka te ette olisi samaa mieltä, niin se saa ehdottomasti totta kai kertoa. Ja muistakaa käydä tsekkaamassa lisää videoita. Huomenna tulossa lisää. Yli huomenna tulossa lisää. Kyllä te tämän tiedätte. Se on moi.